On 27. helmikuuta, vuosi on 1932. Mäntsälässä Ohkolan työväentalolla toista sataa ihmistä on tullut kuuntelemaan SDP:n kansanedustajan tohtori Mikko Erichin puhetilaisuutta. Aikuisten lisäksi paikalla on myös lapsia. Erich on aiemmin loikannut kokoomuksesta SDP:n riveihin ja nyt hänet tunnetaan muun muassa siitä, että hän vastustaa Lapuan liikettä. Lapuan liike on kolmisen vuotta aiemmin perustettu oikeistoradikaali kansanryhmittymä. Nyt alkuvuodesta 1932 he ovat viettäneet jonkin aikaa hiljaiseloa tuettuaan edeltävänä vuonna kannattamansa kokoomuksen presidenttiehdokkaan Per Evind Svinhufvudin valintaa presidentiksi. Pinnan alle jäi kuitenkin kuhimaan tyytymättömyys ja radikalisoituminen. Sitten aivan yhtäkkiä laukaus. Mikko Erichin puhetilaisuuden keskeyttää ammuskelu. Sadat Lapuan liikkeen aktivistin johtamat suojeluskuntalaiset ovat saapuneet Mäntsälään punaisen puhetilaisuuden provosoimana. He ammuskelevat satoja laukauksia ilmaan ja maahan paniikin herätessä rauhallisen puhetilaisuuden aikuisten ja lasten joukossa. Viisi luotia päätyy työväentalon sisälle, mutta kukaan ei loukkaannu. Joukkojen johtaja astuu sisälle työväentaloon ja kysyy Mikko Erichiltä, kuinka sinä, joka olet vapaussodan sankareiden patsaspuhuja ja paljastaja, käyttäydyt näin? Lupaatko, ettet enää tämän jälkeen Mäntsälään tule? Erichillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin vastata lupaan ja poistua paikalta poliisien saattelemana. Tästä niin sanotusta Ohkolan metakasta käynnistyy Mäntsälän kapina, joka on Lapuan liikkeen yritys kaataa Suomen hallitus väkivallalla uhaten. Liikkeen jäsenet pitävät hallitusta kommunismia suosittamaan. Tämä kapina ei lähde liikkeen johdosta, vaan mäntsäläläisen kansan parista, joka on edelleen sisällissodan jäljiltä hyvin jakautunut. Lopulta tilanteeseen tarttuu itse presidentti Svinhufvud, joka haluaa ratkaista kriisin tyylilleen ominaisella tavalla, rauhanomaisesti, mutta päättäväisesti. Tiukkaan sävyyn presidentti toteaa sotilasjohdolleen, yksikään aseellinen mies ei saa tulla Mäntsälästä pääkaupunkiin, siitä saatte te, herrat kenraalit, vastata. Toinen päivä maaliskuuta Svinhufvud pitää Yleisradiossa puheen, jossa vetoaa kapinallisiin käskien heitä palaamaan kotiseuduilleen. Ukko Pekkana tunnetun presidentin puhetta on pidetty ratkaisevana. Sen kuuli 200 000 suomalaista ja kapinallisjoukot alkoi sen jälkeen hajaantua. Lapualaiset tosin alkoivat suivaantuen kutsua presidenttiä Akkapekaksi. Seuraavina päivinä kapina lakkautettiin yhdessä Lapuan liikkeen johdon tuella ja syylliset saatiin oikeuteen. Hallitus ei kaatunut. Laillisuusmiehenä ja vahvana parlamentarismin puolustajana tunnettu Per Evind Svinhufvud ei antanut torikokousten ja kapinoiden päättää Suomen suunnasta. Morjes kaikki tässä Ville. Tänään on viimein luvassa kolmas osa mun Suomen presidenteistä kertovaa videosarjaa. Tänään me sukelletaan vuosina 1931-37 Suomen tasavallan kolmantena presidenttinä toimineen Per Evind Svinhufvudin elämään ja taustoihin. Millainen mies oikein johti 30-luvun Suomea ja mitkä oli hänen valtakautensa keskeiset teemat? Jos sä et ole katsonut mun presidenttisarjan aikaisempia osia, niin suosittelen nyt saman tien tsekkaamaan videon Stolberista ja tasavaltamme alkuvaiheista sekä Relanderista tasavaltamme vakiinnuttajasta. Muista myös nyt viimeistään tilata tää mun YouTube-kanava, niin pysyt tässä mielenkiintoisessa videosarjassa mukana. Mä aion käsitellä vuorollaan kaikki presidentit nykyiseen istuvaan presidenttiin asti. Vuonna 1863 nuori 27-vuotias merikapteeni Per Gustav Svinhufvud palvelee Välimerellä. Kreikan saaristossa hän joutuu kuitenkin merihätään ja hukkuu. Kotiin, Suomeen, Sääksmäen Rapolaan isää jää kaipaamaan 2-vuotias Per Evind Svinhufvud, joka syntyi 15. joulukuuta vuonna 1861.
2-vuotias poika asuu äitinsä Olgan kanssa upean Rapolan kartanon pihapiirissä. Rapolan kartano sijaitsee kauniissa harjumaisemissa Rapolan muinaislinnan juurella ja tämä kartano on ollut Svinhyvudin suvun omistuksessa 5 sukupolven ajan vuodesta 1725 asti. Suku on tarkalleen ottaen Ruotsin Taalaimmaalta lähtöisin oleva Svinhyvud af Kvalstad aatelissuku, joka kuuluu Ruotsin aatelin toiseen luokkaan eli ritaristoon ja joka on Suomen aatelissuvuista 4. vanhin. Nuoren Pär Evindin lapsuus oli kuitenkin kaikkea muuta kuin ritarin hohtonen. Nimittäin hyvin pian isän kuoleman jälkeen myös hänen isoisänsä kuoli oman käden kautta. Lääninkamreerina toiminut isoisä jäi kiinni kavalluksesta ja päätyi itsemurhaan. Ilman isoisää Rapolan kartanoa ei voitu omistaa, vaan se pakkohuutokaupattiin. Niinpä alle kouluikäinen Pär Evind muutti yhdessä äitinsä ja vuotta vanhemman siskonsa kanssa Helsinkiin. Äiti Olga elätti perhettä pitämällä alivuokralaisia, meni töihin hypoteekkipankkiin ja kasvatti molemmat lapsensa kunnollisiksi. Koulunsa tuleva presidentti aloitti Helsingin normaalilyseossa 8-vuotiaana. Hän opiskeli ruotsinkielisellä luokalla ruotsin kielellä, vaikka ilmoittikin kouluun kirjautuessaan äidinkielekseen suomen. Normaalilyseon rehtorina toimi tuolloin Vaasasta kotoisin oleva pappi ja opettaja Alfred Kielman, joka toimi myös useana vuotena Suomen suuriruhtinaskunnan valtiopäivillä pappissäädyn edustajana. Ilman isää kasvaneelle Pär Evindille rehtori Alfredista tuli tärkeä isähahmo ja esikuva, jonka esimerkki ei ole voinut olla vaikuttamatta nuoren koululaisen tulevaisuuden suunnitelmiin. Koulun jälkeen Pär Evind jatkoikin opintopolkuaan 16-vuotiaana keisarilliseen Aleksanterin yliopistoon, jossa hän suoritti filosofian maisterin tutkinnon pääaineenaan Suomen, Venäjän ja Skandinavian historia. Sen lisäksi hän suoritti aikansa lakimiestutkinnon eli molempain oikeuksien kandidaatin tutkinnon, mistä alkoi ura lakimiehenä. Svinhyvud eteni Turun hovioikeudessa urallaan porras kerrallaan ylöspäin ja 31-vuotiaana hänet kutsuttiin tärkeään tehtävään eli senaatin lainvalmistelukunnan jäseneksi. 6 vuoden ajan hän oli mukana suunnittelemassa Suomeen isoa verouudistusta. Pitkällä aikavälillä hän kuitenkin koki tämän työn puuduttavana. Pär Evind alkoi haaveilla rauhallisesta maalaistuomarin elämästä. Maalaistuomarin elämä sopisi kenties myös paremmin perheelliselle. Vaan alle 30-vuotiaana Pär Evind rakastui 3. serkkuunsa, eli Turusta kotoisin olevaan Alma Ellen Timgreniin, joka oli luonteeltaan iloinen ja sosiaalinen. Nuori pari, Pär ja Ellen, menivät naimisiin vuonna 1889 ja alle vuoden sisään he saivat ensimmäisen lapsensa Yngven. Kaiken kaikkiaan Svinhyvydeille syntyi 6 lasta. Vuonna 1908 perhe muutti asumaan Etelä-Karjalaan Luumäellä sijaitsevaan Kotkaniemeen, jossa toimii edelleen tänä päivänä Svinhyvydin kotimuseo. Ellen toimi Kotkaniemellä emäntänä, jolla oli maatalon ohjakset tukevasti käsissään. Maatalon ylläpitämisen ohella hän eli varsin vilkasta elämää, hän osallistui Martta- ja Lotta-toimintaan sekä harrasti käsitöitä, puutarhan, kasvimaan ja eläinten hoitoa. Ellen puhui ruotsia ja niin puhuivat myös lapset hänen kanssaan sekä Pär ja Ellen keskenään, mutta isänsä kanssa lapset puhuivat muuten suomea. Svinhyvudin poliittinen ura alkoi, kun hän pääsi 33-vuotiaana aatelissukunsa edustajana vuoden 1894 valtiopäiville. Miehen poliittisen uran alkua sävytti sortokaudet, jolloin Venäjä kohdisti Suomen suuriruhtinaskuntaan voimakasta venäläistämispolitiikkaa. Hän liittyi Suomen itsenäistymispyrkimyksiä ajaneeseen nuorsuomalaiseen puolueeseen, jossa hänestä tuli tiukan laillisuuden ja perustuslain puolesta puhuja, joka kannatti passiivista vastarintaa Venäjää kohtaan. Lopulta mies päädyttiin erottamaan Turun hovioikeudesta töistä. Tämän jälkeen hän ryhtyi asianajajaksi Helsingissä ja kuului Kagaaliin eli uuden salaisen perustuslaillisen järjestön johtoon. Kun Suomeen ennen itsenäistymistä perustettiin oma Venäjän vallasta riippuvainen eduskunta, Svinhyvud toimi sen puhemiehenä 6 vuoden ajan. Hän kuitenkin puolusti lakia niin tiukasti, että lopulta vuonna 1914 kenraalikuvernööri karkotti Svinhyvudin Siperiaan. Siperiassa hän vietti aikaansa kirjoittain, metsästäen ja kalastellen. Vaimo Ellen jäi
yksin pyörittämään Kotkaniemen kotia, mutta vieraili Päärin luona 3 kertaa. Kun sitten Venäjällä alkoi 1917 vallankumous, Svinhövyt kävi ilmoittamassa vangitsijoilleen, että hän lähtee nyt kotiin. Helsingin rautatieasemalle palatessaan Svinhövyt saikin sankarin vastaanoton. Mä oon käsitellyt tämän videosarjan ensimmäisessä osassa Suomen itsenäistymiseen johtavia käänteitä, joissa Svinhövydilläkin oli aivan keskeinen rooli. Siperiasta palattuaan hänestä tuli ensin Suomen prokuraattori eli korkein lainvalvoja ja sitten myöhemmin itsenäisyyssenaatin puheenjohtaja eli Svinhövydistä tuli Suomen itsenäisen tasavallan ensimmäinen pääministeri. Sisällissodan alettua tämä valkoisen osapuolen hallitus joutui kuitenkin ahtaalle. Koko hallitus joutui pakenemaan Helsingistä punaisten käsistä ja johti muutaman kuukauden ajan Suomea Vaasasta käsin. Pakomatka tuonne Vaasaan kulki kuitenkin Tallinnan, Berliinin ja Ruotsin halki ja Berliinissä Svinhövyt antoi haastattelun Saksan johtavalle sanomalehdelle. 12. maaliskuuta vuonna 1918 Vossische Zeitungin kannessa olikin iso juttu siitä, miten Suomen hallituksen pääministeri on pakomatkalla Berliinissä. Tässä vaiheessa Suomella ei ollut omaa armeijaa ja nyt sellainen tarvittiin kipeästi. Hallituksen ollessa Vaasassa Svinhövyt turvautui saksalaisten tukeen ja Venäjällä sotilasuransa tehneen Gustav Mannerheimin apuun. Mannerheim alkoi pääministerin valtuutuksella tekemään sotilaallisia valmisteluja ja lopulta suojeluskunnat julistettiin hallituksen virallisiksi joukoiksi. Sisällissodan päätyttyä Svinhövyt työskenteli vielä jonkin aikaa Suomen ensimmäisenä valtionhoitajana. Tehtävässä, josta hän kuitenkin vetäytyi joulukuussa 1918 ja jossa jatkoi sen jälkeen Mannerheim. Svinhövyt päätti, että nyt on aika vetäytyä siviiliuralle, harrastamaan ehkä vähän rauhallisempaa elämää Kotkaniemessä. Tässä vaiheessa hän ei kuitenkaan tiennyt, että tämä konfliktien täyteinen poliittisen uran alku oli todellakin vasta alkua. Vuonna 1930 Svinhövydin ollessa 69-vuotias Suomessa yhteiskuntarauha oli taas koetuksella. Oikeistoradikaali Lapuan liike alkoi voimistua. Tässä tilanteessa presidentti Relander päätti kutsua kokeneen Ukko-Pekan pääministeriksi. Pääministeri Svinhövyt sai tehtäväkseen lain ja järjestyksen ylläpitämisen vaikeina aikoina. Hänen johdollaan säädettiin määräajaksi niin sanotut kommunistilait, jotka kielsivät kommunistien toiminnan. Sitten vuonna 1931 Suomessa käytiin presidentinvaalit kireissä tunnelmissa. Toisaalta meillä pelättiin kommunismia, toisaalta meillä pelättiin oikeistoradikaalia liikehdintää. Toisaalta poliittista ilmapiiriä sävytti myös paha lama, joka oli alkanut Yhdysvalloista. Vuoden 1931 vaaleissa ehdolla olivat SDP:n Väinö Tanner, Maalaisliiton Kyösti Kallio, edistyspuolueen Karlo Juho Stolberg eli Suomen ensimmäinen presidentti ja kansallisen kokoomuspuolueen Per Evind Svinhövyt. Stolberg ja Svinhövyt nousivat lopulta kärkikahinoihin ja valinta heidän välillään oli hyvin tiukka. Lopulta Svinhövyt voitti vaalit äänin 151-149. Lapuan liike oli tähän hetken aikaa tyytyväinen. Heti kun uusi presidentti aloitti virassaan, liikkeen edustajat kävi hänen luonaan esittämässä omia näkemyksiään uuden hallituksen kokoonpanosta. Svinhövyt kuitenkin näytti radikaaleille kaapin paikan ja totesi, että hän käy hallitusneuvotteluja ainoastaan eduskuntaryhmien kanssa. Pian Svinhövyt joutuikin ottamaan yhteen Lapuan liikkeen kanssa Mäntsälän kapinassa, jonka mä kuvasinkin jo tämän videon alussa. Se oli yksi miehen presidenttikauden muistettavimmista tapahtumista. Muutoin Svinhövyt toimi Suomen tasavallan presidenttinä 1 kauden ajan. Monella tapaa hän vakiinnutti nuorta tasavaltaa ja sen rakenteita. Heti ensi töikseen hän kutsui Mannerheimin uuden puolustusneuvostonsa puheenjohtajaksi. Salaisen asiakirjan nojalla Mannerheim myös valtuutettiin Suomen armeijan ylipäälliköksi, mikäli Svinhövydin aikana syttyisi sota. Sisällissodan päättymisen 15-vuotisjuhlassa Svinhövyt myös ylensi Mannerheimin Suomen ensimmäiseksi ja ainoaksi sotamarsalkaksi. Mannerheimin ja Svinhövydin välinen suhde oli kuitenkin koko ajan jännitteinen. Mäntsälän kapinan tukahduttamisessa esimerkiksi Mannerheim ei suostunut auttamaan Svinhövydiä lainkaan ja salaa hän kannatti
asti kapinallisia. Kun Svinhufvud nousi Suomessa valtaan, meillä elettiin Wall Streetin pörssiromahduksen aiheuttamaa taloudellista lamaa. Alkuvuonna 1932 työttömyys oli huipussaan. Sitten pikkuhiljaa tilanne alkoi kuitenkin kääntyä kohti parempaa, ja Suomessa itse asiassa tilanne kohini paljon nopeampaa kuin monessa muussa Euroopan maassa. Svinhufvudin koko kausi muistetaan siis talouden ja teollisuuden myönteisen kehityksen aikana. Ulkopoliittisesti Svinhufvud vei Suomea kohti vahvempaa pohjoismaista yhteistyötä, erityisesti puolustuspoliittisesti. Neuvostoliiton kanssa solmittiin hyökkäämättömyyssopimus, ja vuonna 1935 Suomen ulkopoliittiseksi linjaksi julistettiin niin sanottu pohjoismainen suuntaus, johon kuului paitsi sotilaallinen puolueettomuus, myös hyvä yhteistyö Ruotsin ja Pohjoismaiden kanssa. Ulkomaan matkoja presidentti ei kuitenkaan itse tehnyt, vaan jätti ne ulkoministereilleen. Svinhufvudin presidenttikauden aikana Suomessa ehti olla 3 eri hallitusta, jotka kaikki oli porvarihallituksia. Viimeisimmän hallituksen osalta Svinhufvud teki virheen, koska hän ensin lupasi, että SDP pääsisi siihen mukaan, mutta perui sitten lupauksensa. Tätä on pidetty kohtalon iskuna sille, että vuoden 1937 presidentinvaaleissa uudelleen ehdolle asettunut Svinhufvud hävisi maalaisliiton Kyösti Kalliolle, josta tuli Suomen 4. presidentti. Presidentin virasta lähtemisen aikana Svinhufvud on paljastanut oman mielipiteensä punamulta hallituksesta, kun hän totesi, ensin on rajat turvattava, sitten vasta leipää levitettävä. 2 semmoista tosi ikonista hetkeä Svinhufvudin presidenttikaudelta täytyy erikseen nostaa esiin. Ensinnäkin ensimmäisenä presidenttivuotenaan hän kumosi neuvoa antavan kansanäänestyksen pohjalta Suomessa koko 20-luvun ajan vaikuttaneen kieltolain. Svinhufvudin aikana viinasta tuli siis taas Suomessa laillista, mikä oli totta kai kansalle mieleen. Toinen ikoninen hetki tapahtui joulukuussa 1936, kun Svinhufvud täytti 75 vuotta ja synttärien kunniaksi Helsingin uudessa messuhallissa järjestettiin suuri kansalaisjuhla. Eturivillä istuivat presidenttipari, edelliset presidentit Ståhlberg ja Relander, tuleva presidentti Kyösti Kallio sekä näiden rouvat Ester, Signe ja Kaisa. Sen lisäksi juhliin osallistui myös 3 muuta Suomen tulevaa presidenttiä, eli Suomen Pankin pääjohtaja Risto Ryti, Suomen Tukholman suurlähettiläs J.K. Paasikivi sekä nuori oikeusministeri Urho Kekkonen. Mannerheim ei kuitenkaan ollut näissä juhlissa mukana, koska hän oli Intiassa metsästämässä suurriistaa. Presidenttikauden päättymisen jälkeen Svinhufvud vetäytyi Kotkaniemeen nauttimaan eläkepäivistään. Hän pysytteli kuitenkin aktiivisena harrastaen edelleen muun muassa suojeluskuntatoimintaa ja tarkkuusammuntaa, jossa hänen osaamisensa oli kuulema Suomen mestaruustasolla. Reilu 2 vuotta Svinhufvudin eläkkeelle siirtymisen jälkeen Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen ja toinen maailmansota syttyi. Niinpä vielä lähes 80-vuotias Svinhufvud halusi palvella maataan ja matkusti Saksaan ja Italiaan yrittäen hankkia apua sodassa olevalle Suomelle, valitettavasti kuitenkin tuloksetta. Vielä 5 vuotta ennen kuolemaansa syksyllä 1943 Svinhufvud vieraili Syvärillä rintamalla, jossa kenraaliluutnantti Oesch otti hänet vastaan Äänislinnassa. 29. helmikuuta vuonna 1944 radiossa tiedotettiin, että Suomen ensimmäinen valtionhoitaja, pääministeri, tasavallan presidentti Per Evin Svinhufvud oli siirtynyt ajasta iäisyyteen 82 vuoden iässä. Svinhufvud muistetaan päällimmäisenä järkähtämättömänä ja pelottomana tiukkana päätöksentekijänä, joka piti periaatteistaan kiinni kaikissa olosuhteissa ja puolusti lakia viimeiseen asti. Johtajana hän kuitenkin luotti alaisiinsa, hän piti itse kiinni isosta kuvasta, mutta ei mikromanageerannut yksityiskohtia. On analysoitu, että erityisesti sisällissodan aika vähän muutti hänen aatemaailmaansa. Silloin hän siirtyi idealistisesta tasavaltalaisesta oikeustaistelijasta enemmän kohti reaalipolitiikkaa, jossa hän otti vahvan valtionpäämiehen roolin, aktiivisuuden maanpuolustustyössä ja alkoi kannattamaan ulkovaltojen tarjoamaa apua. Luonteeltaan Per Evin Svinhufvud oli kuulemma oikeudenmukainen ja isällinen. Svinhufvud on haudattu Luumäen hautausmaalle.
Eduskuntatalon edessä komeilee Väinö Aaltosen vuonna 1961 taiteilema pronssipatsas, jossa Ukko-Pekka lyö jämäkästi nyrkkiä pöytään. Maininnan arvosta on vielä se, että Päärin puoliso on antanut nimensä leivokselle, eli Ellen Svinhyvydin kakulle. Kyseessä on mantelimarenki kakku, josta Ellen piti ja jota hän tarjoili usein presidentinlinnan vieraille. Niin usein, että Ellenin luvalla leipomo nimesi tämän kakun hänen mukaan. Alright, tässä tuli pieni tutkimusmatka Suomen kolmannen presidentin Pääreevin Svinhyvydin elämään ja hallintakauteen. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla tuolla videon kommenttikentässä, että minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video sussa herätti, mitä tämä ajanjakso Suomessa sussa herättää, mitä Svinhyvyys sussa herättää. Käydään yhdessä kunnioittavaa keskustelua tuolla videon alla. Näihin presidenttien elämään ja Suomen historiaan muutenkin on tosi mielenkiintoista perehtyä, koska mä ajattelen, että se antaa meille myös näkökulmaa siihen, mitä tässä ajassa olisi hyvä ottaa huomioon, kun yhdessä rakennetaan parempaa Suomea. Mutta hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta ja haluat, että mä jatkan tätä presidenttisarjaa, niin painahan sitä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta mennään seuraavan videon parissa. Se on morjes.